Moi. Kiitos, kiitos teille kaikille rakkaat mussukat siellä kotikatsomoissa ja tervetuloa taas Maatsan ykköskurssille. Meillä on tänään aiheena geologinen aikataulu ja tämän aikataulun opettelemisen aikana me tullaan käymään jonkun verran tällaisia elämyksellisiä oppimistekniikkaharjoituksia lävitte. Ja teidän varmaan kannattaisi siellä kotona myöskin, niin, tai sinun kannattaisi siellä kotona tehdä nämä samat temput vaikka perässä. Karjumisen ja huutamisen voi tietysti mitottaa sitten kerrostalo- tai oman kotitalon asumismuodon mukaiselle tasolle. Mutta älä hätkähdä. Nyt on sitten vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Geologinen aikataulu todellakin on sellainen litania, jossa on peräti 12 erilaista kautta. Ja mä kirjoitan aina taululle näkyviin niin, että kaikkein vanhin kausi tulee alimmaiseksi. Osaatteko sanoa, mistä tämä mahtaa johtua, että mä paan aina alimman kauden alimmaksi? No se johtuu siitä, että kivilajikerrostumat maapallolla syntyvät ikäjärjestyksessä ja aina vanhimpina aikoina syntyneet kivilajit löytyvät syvimmältä. Ja nuorimmat kivilajit löytyvät sitten sieltä niiden yläpuolelta. Ja nyt tämä kausien lista mahdollistaa sitten semmoisen tietynlaisen aikamatkailun. Esimerkiksi vaikkapa Etelä-Afrikassa Rangoon Ylängöllä, niin siellä on sellaista voimakkaasti kulunutta mäkimaastoa, jossa on nimenomaan tuolla elämän keskiajalla syntyneitä kerrostumia, Trias-Jura-liitu ja vielä oikeastaan näitä vanhempiakin, muistaakseni permikautisia kerrostumia tarkkaan ottaen. Taitaa olla näitä vanhan ajan kerrostumia. Niin, jos tuossa kohdassa on permikautisia kivilajeja, niin niiden päältä siellä Rangoon Ylängöllä löytyy sitten triaskautisia kivilajeja ja triaksen päältä löytyy jurakautisia kivilajeja. Ja kun täällä kiipeilee täällä maastossa, niin sieltä löytyy sitten eri aikakausina syntyneitä fossiileita. Et se on vähän niin kuin semmoista aikamatkailua tälle. No nyt kun litosfäärilaatat ryskyvät ja maan kuori rypyttyy, niin silloin toisinaan voi käydä niin, että jossain tommosessa oikein voimakkaasti poimuttuneessa vuoristossa vaikkapa, niin siellä yhtäkkiä sitten onkin tämmöisiä paikkoja, joissa itse asiassa tämä järjestys kääntyykin päälaelleen. Että siellä voi olla tommosessa maankuoren rypyssä niin sitten vanhempia kivilajia päällä ja nuorempia alla. Mutta kun se tunnetaan, jos se tunnetaan se vuoriston syntytapa, niin sitten nämä voidaan sieltä ikään kuin kaivaa kuitenkin nämä aikakaudet esille. Ja ton liitukauden jälkeen täällä on tämmöinen kuin tertiääri ja kvartääri. Ja lasautellaan tätä tässä kimpassa tonne vähän muistiin. Nouskaas kaikki seisoon, 1-3 nyt. Prekambri, Kambri, Ordoviki, Siluri, Devoni, Kivihiili, Permi, Trias, Jura, Liitu, Tertiäri, Kvartääri. Sanokaa kaikki ihan niin kuin oikein niin, että naama liikkuu, että te saatte sen tuonne motoriseen muistiin. Vähän niin kuin joku liikuntasuoritus, vaikka lumilautailu, niin se vaatii sen, että se otetaan tuonne niin kuin motoriseen muistiin. Tässä se otetaan tänne naamatauluun. 1-3 nyt. Prekambri, Kambri, Ordoviki, Siluri, Devoni, Kivihiili, Permi, Trias, Jura, Liitu, Tertiäri, Kvartääri. Vielä kerran. Prekambri, Kambri, Ordoviki, Siluri, Devoni, Kivihiili, Permi, Trias, Jura, Liitu, Tertiäri, Kvartääri. Prekambri, Kambri, Ordoviki, Siluri, Devoni, Kivihiili, Permi, Trias, Jura, Liitu, Tertiäri, Kvartääri. Otetaan pikkasen vauhtia, jos on niin. Prekambri, Kambri, Ordoviki, Siluri, Devoni, Kivihiili, Permi, Trias, Jura, Liitu, Tertiäri, Kvartääri. Prekambri, Kambri, Ordoviki, Siluri, Devoni, Kivihiili, Permi, Trias, Jura, Liitu, Tertiäri, Kvartääri. Otetaan pikkasen tunnetta mukaan tähän ja sanotaan tämä oikein äärimmäisen ujosti. Kauhean semmoinen ujous iski yhtäkkiä ja vähän semmoinen ujo asento pitäisi saada, koittakaas. Hartiat lysyy, leukaa vähän rintaan, eikö niin, ja jalkaterät pikkasen sisäänpäin. Ajatellaan, että ollaan ekaa päivää koulussa ykkösluokalla ja Ope kysyy ja sitten just sulta se kysyy ja pitää vastata.
Nyt lähtee. Prekambri, kambri, ordoviki, siluri, devoni, kivihili, permi, trias, jura, liitu, tertiari, kvartari. Vähän enemmän ujouttavia, että katsotte tuolta ihan niin kuin kulmakarvojen nurkasta tuonne taululle ja lähtee. Prekambri, kambri, ordoviki, siluri, devoni, kivihili, permi, trias, jura, liitu, tertiari, kvartari. Se oli aika ujoo. Otetaan sitten hei ihan hirveän surullisesti. Miksi ujosti? Aivan valtava, valtava murhe pitäisi saada. Tämä geologinen aikataulu on ihan kauhean surullinen. Täytyisi kyynän saada vähän heitä silmäkulmaa. Ja kun on surua, niin hengitys on vähän sitä katkonaista. Jotenkin täällä rupeaa kyynelkanavissa pursuaneeksi vaan. Ottakaa se oikein suru siellä. Ja nyt äärimmäisen mureellisesti. Täytyy saada hei vähän kyynel tulee. Nyt. Prekambri, kambri, ordoviki, siluri, devoni, kivihiili, permi, trias, jura, liitu, tertiäri, kvarta. Se on äärimmäisen surullista siellä takana. Mulla melkein jo tippuu kyynel tuolta silmästä. Koittakaa, saisiko joku teistä, joku taas vielä kerran. Prekambri, kambri, ordoviki, siluri, devoni, kivili, permi, trias, jura, liitu, tertiäri, kvarta. No otetaan sitten oikein sitä hurmoksellista riemua. Ajatellaan, että tapaatte vanhan päiväkotikaverin tuossa jossain Hakunilanmäellä, niin kuin paras ystävänne. Pitkästä aikaa ihan siis mieletön jälleen näkemisen riemu, että mahtavaa tuli geologinen aikataulu vastaan. Että miten ollaan iloisia, kokeikkaa siis ainakin kädet vähän ylös, eiks vaan? Ja sitten nyt lähtee. Prekambri, kambri, ordoviki, siluri, devoni, kivihiili, permi, trias, jura, liitu, tertiäri, kvartääri. Tää on aivan super, nyt 1, 2, 3. Prekambri, kambri, ordoviki, siluri, devoni, kivihiili, permi, trias, jura, liitu, tertiäri, kvartääri. Mahtava uutinen. Ja nyt sitten äärimmäistä vihaa. Jokainen on niinku nyt sellaista vihaa, että teillä niinku käsivarressa karvat on pystyssä. No sitten hei jokaiselle meille on olemassa se oikea, niin kuin tiedätte tuolta Wilson ykköskurssista, että on siirtäjäranaa herroja ja aminohappodaameja. Ja se oikea tulee kuin roska silmään, joten parasta pitää silmät auki. Otetaan oikein sellaista syvää hellyyttä tuntien. Hengittäkää nyt, toi viha oli niin ainakin mulle kauhean raska. Otetaan vähän rentoudutaan, hengitetään syvää heti. Ja sitten hei, sanne syvä helle. Hillitön rakkaus tätä aikataulua kohtaan täyttää mun sydämen. Haistakaa itse. Mutta yritetään ei sitä. Että olette nyt kohdanneet elämänne henkilön. Ja kaikki muut sanat katoaa, mutta geologinen aikataulu pysyy. Ja sitten oikein lempeä täynnä, lausutte sille läheisimmällenne geologisen aikataulun nyt. Prekambri, kambri, ordoviki, siluri, devoni, kivihiili, permi, trias, jura, liitu, tertiäri, kvartääri. Siihen voisi pienen pusun vielä tosiaan heittää loppuun. Otetaan vielä uudelleen oikein syvää siis niin kuin rakkautta, hellyyttä, mitä se on. Niin kuin halitaan tämä geologinen. Halikaas kaikki vähän geologista aikataulua nyt. Prekambri, kambri, ordoviki, siluri, devoni, kivihiili, permi,
Trias, Jura, Liin, Tertiär, Kvartär. Oh. No sanotaan sitten kuiskat, otetaan etusormi tähän ja tuohon nenään ja sitten ihan kuiskat. No sitten otetaan se sillä lailla, ollaan kokeessa ja kaveri kysyy ja sitten sillä ihan hiljaa nyt yhdessä. Älä käydä kameraan, vaan otetaan vähän oveen kiinni. Otetaan sitten toi kuiskaamisen vastakohta. Mä oon yksin teitä 30 vastaan. Ja nyt katsotaan, kumpi saa kovemman äänen aikaan, te vai minä. Nyt huudetaan niin kovaa kuin ikinä lähtee, onko valmista? Teidän pitää huutaa kovempaa kuin minä. Ja yhdessä kolme nyt. Rekambri, kambri, on näinkin, silloin! Mitä? Mitä? Aika hyvä, otetaan uudelleen yhdessä nyt. Rekambri, kambri, on näinkin, silloin! Liito, Tertiär, Kvartär! Hienosti huudettu, mä en tiedä, onko koskaan lähtenyt noin reipasta, että siellä takariivi erityisesti kunnostautu. Hienoa, istukaa alas. Olkaa hyvät ja... Katsotaanpa sitten, mitä tästä oikein tulisi. Tällaisia erilaisia pänttätietoasioita tulee elämän varrella vasta aina silloin tällä. Jokin lääkikseenkin, kun menette, niin joudutte painaa päähän ja hirveästi kaikkia lihaksia ja luita ja muita. Ja se täytyy sitten jotenkin saada sillä lailla mielekkääksi ja järkeväksi se pänttääminen. Jopa puhelinluettelon opiskelu voi olla hauskaa, kun sitä vaan hauskaa itselleen sitten keksii tehdä. Ja sehän se vaatii tekniikoita. Ja silloin kun on tämmöisistä isoista, tylsistä listoista kysymys, niin sitä voi lähestyä niin, että ryhmittelee ne kaudet jotenkin käteviksi annospaloiksi. Mä pyyhin ton nyt pois tosta hetkeksi ja pistän tähän viereen. Voi esimerkiksi tehdä niin, että pistää yhdelle riville niin vaikka tohon alkuun, että prekambri, kambri. Toi on semmonen niin kuin siedettävä koko luokka, että ton nyt vois vaikka oppia. Sitten seuraavalle voi laittaa tää ordoviki. Siluri. Prekambri, kambri, ordoviki, siluri. Sitten voisi olla vaikka devoni, kivihiili, permi. Napaa vaan näin. Tonne vaikka trias, jura, liitu. Ja tänne tertiäri, kvartääri. Ja nyt jokaiselle tämmöiselle riville voisi yrittää keksiä jonkun näpäkän pienen muistisäännön, jonka avulla just se rivi sitten pysyisi hanskassa. Ja aikoinaan kun mä näitä luin, mä luin näitä Bilsan pääsykokeisiin ja yritin keksiä, että miten sinä nyt saisit jakeluunsa. Tässä on toi prekambri kambri täällä alussa. Sen voisi esimerkiksi lähteä muistamaan siitä, että tää prekambri muistuttaa vähän sanana semmoista kuin pekan pähkinää. Jos pistää tosta ton R:n sulkuihin, niin sieltä tulee pekam. Ja pekan pähkinä on tämmönen vähän niinku superpähkinä tuolla superhessulla Akuankassa. Kuinka moni tuntee tän vesselin? Aika moni tietää. Niin tosta vois lähteä niinku pekan pähkinä. Se kai kirjoitetaan pekan, mutta se on tässä nyt sitten se voi sillain muuttaa. Hilpeen muistisääntö, eikö totta? Kauheen mieleenpainuva. No jos muistaa prekambri, niin sitten tietysti muistaa myöskin kambri. Seuraavalla rivillä niin on sitten ordoviki ja siluuri. Ja aina kun tämmöisiä listoja joutuu pänttäämään, niin siinä alkaa ottaa hirveästi tietysti päähän. Ja nyt jos teillä tulee elämässä vaikeuksia eteen, niin niihin on erittäin kätevä ratkaisu. Menette Biltemaan, ostatte sieltä muutaman metrin tukevaa köyttä ja sitten ripustatte sen köyden toisen pään tämmöiseen orteen. Niin ei ole enää mitään huolia, tää toinen pää kiinnitetään sitten johonkin sopivaan ruumiin osaan. Eli täällä ahistaa niin hirveästi, että tekisi mieli mennä orteen. Ordoviki, siluri, orsi eli hirsi. Seuraavalla rivillä täällä on sitten
kyseessä kolmas rivi, ja kun katsotaan mitä kirjaimia täällä on kolmantena, niin tossa on V, tuolla on V. Ja kun katsotaan tästä, että mitkä on kolme ekaa kirjainta, niin per. Eli tässä on tällaisia suomalaisia voimasanoja niin kuin mukavasti ladattu tuohon. Kolmas rivi, kolmas kirjain ja sitten vielä toi per. Ottaa ihan kauheasti päähän. Mutta seuraavalla rivillä sitten on jo ehkä sellaista pientä lopun häämötystä, alkaa tulla hyvä fiilis, että oho, mä taidan tästä sittenkin selvitä. Ja tänne on nyt sitten englannin kielellä, muinaisenglannilla kirjoitettu tommonen kaino pieni niin kuin pyyntö. Tuo tri tuossa kirjoitetaan nykyään tällainen, että try. Sitten tuossa on toi us, niin sehän kirjoitetaan englannissa tuolla us. Try us, you, eli sinä. Sitten tämä ra on, muistaakseni, olikohan se joku inkojen tai aztekkien auringon jumala. Eli koettele meitä sinä, auringon jumalan kaltainen liitu ihminen, eli siis ope. Ja tämä tarkoittaa niinku sitä, että pistot olisi niinku aika kiva juttu, pistot niis, kyllä mä osaan. Mutta täällä lopussa on sitten tällaiset vähemmän kannustavat tulokset. Nimittäin toi tertiäri tulee terssisanasta kolme sävelaskelta, arvosana kolmonen ja kvartääri taas liittyy neloseen. Eli tossa on nämä pistareiden arvosanat, että läskit meni kuitenkin. Mutta esimerkiksi tämmöisillä, osittain niinku kuvallisilla muistitekniikoilla, sitten tällaista mikä vetoaa johonkin tuollaisiin alkukantaisiin tunteisiin. V-kirjainhommeli, kauhean hatutus ja vähän kieltä ja kuvaa sekaisin ja sitten taas emootioita, tunteita. Mitä hullumpia muistisäännöt on, niin sen paremmin ne vaikuttaa, koska niihin tulee aina se tunne ulottuvuus. Ja nyt teillä on kuulkaa 5 minuuttia aikaa opetella toi geologinen aikataulu ja sen jälkeen sitten pidetään noi pisteet. Aina kun menette jostain ovesta ulos, bussista kun tuutte ulos, niin tsekkaatte, että vieläkö on geologinen aikataulu hanskassa. Kun teette sitä koko päivän, niin te ette voi enää koskaan unohtaa geologista aikataulua. Tää on hirveen kova sana kuukaan sitten, kun tuutte yhtä isoiksi kuin vaikka Juha Hirvonen ja olette tuolla Hotelli Vantaan baaritiskillä tuolla, niin se on ihan äärimmäisen hyvä keskustelun aloitus sitten vastakkaista sukupuolta lähestyttäessä, että osaatko geologisen aikataulun. Oletko kokeillut? Arvatkaa. No niin. No nyt paljastinkin jo sen, että tähän sisältyy nyt sitten myöskin kauhean määrä vuosilukuja, koska nämä on ihan oikeasti nämä kaudet olleet tuolla menneessä historiassa ja joskus ne ovat alkaneet ja joskus päättyneet. Ja me opetellaan nyt pikaisesti vielä sekin. Prekambrikausi on alkanut silloin, kun maapallo syntyi 5 miljardia vuotta sitten. Se on aivan sikamaisen kamalan kauhean, hirveän kamalan mahdottoman pitkä aika. Miljoonalla ja miljardilla on sellainen ero, että te täytätte 1 000 000 sekuntia suurin piirtein kai ekana tai toisena päivänä syntymän jälkeen. Ja eka 1 000 000 000 sekuntia tulee täyteen 31-vuotiaana. Et 1 000 000 000 000 ero on tämmöinen. Siinä on vaan 3 0 eroa. Mutta se tuntuu aika rutosti. Ja tosiaan, maapallo sai alkunsa 5 miljardia vuotta sitten, prekambrikausi alkoi silloin. Mutta tämä varhainen geologinen historia niin on äärimmäisen yksitotista ja monotoonista. Suurimman osan ajasta maapallo oli sulana, tai ei nyt suurinta osaa ajasta, mutta kuitenkin, ja siitä tiedetään hirveän vähän, mutta varsinaisesti niin tällainen nykymaisemaan vaikuttava geologinen historia alkaa kambrikauden alusta. Ja tämä kambrikausi alkoi vain 600 miljoonaa vuotta sitten. Vain 600 miljoonaa vuotta sitten. Se tuntuu meistä pitkältä, mutta kuitenkin. No se, että kambrikausi alkoi 600 miljoonaa vuotta sitten, voisi muistaa siitä, että se on oikeastaan se aikataulu, jolloin vasta niin kuin kaikki oikeastaan alkaa. Prekambrikaudesta ei tarvitse niin kauheasti välittää. Mutta se, mistä kaikki alkaa, jopa tekin, niin alkaa seksistä. Ja tässä on tämä seks. 600 miljoonaa vuotta sitten alkoi kambrikausi. No täällä
geologisessa aikataulussa käy sitten niin, että täältä lähdetään täältä kambrikaudesta niin takaperinne eteenpäin. Niin, että kun tämä alkoi 600 miljoonaa vuotta, niin sitten ollaan tuolla... Kuus, odottakaa, nyt mulla sotii tyhjää. Mites se nyt menikään? 605. Takaperin peruutellaan. Eli Ordovikikausi alkoi 500 miljoonaa vuotta sitten, Silurikausi alkoi 430 miljoonaa vuotta sitten. Eli tässä on tämmöinen kuin 6543. Peruutellaan takaisinpäin. Kaikki alkaa seksistä ja 6543. 600, 500, 430. Ja se, mihin täältä peruutetaan, niin on eräs semmoinen henkilöauto. Voi olla, että teilläkin on vauvana kotona ollut. Tää on muistaakseni vuosimallia 85. Se on niinku Peugeot 405. Kuinka moni tuntee tämmösen auto? Erittäin hienoa. Tää on todellinen statusauto, tää Peugeot 405. Sotunin lukio on Suomen ainoa Peugeot 405 painotteinen lukio. Tuossa se on. Peugeot 405. Ja Devonin kausi alkoi 405 miljoonaa vuotta sitten. Takaperin mennään Peugeot 405. No, täältä autosta tullaan sitten etuperin ulos. Eli kun sinne mentiin 543, niin sieltä tullaan ulos 345. Kivihiilikausi alkoi 345 miljoonaa vuotta sitten. Tuossa siis mennään takaperin Peugeottiin ja sieltä tullaan etuperin ulos. Ja nyt sieltä tulee ulos itse asiassa kukaan kaksi henkilöä. Ja näillä kahdella henkilöllä nyt sattuu olemaan sitten tämmönen ajankohtainen vaiva. He kärsivät nimittäin peliongelmasta. Peliriippuvuus on iskenyt näihin kahteen Peugeotista etuperin ulos tulija poloiseen. Ja se ilmenee sillä tavalla, että tässä nämä kaksi tyyppiä on kasinolla. Nimittäin permikausi alkoi 280. 280 miljoonaa vuotta sitten. Tämä on tämä raha-automaattiyhdistys. Kaksi on kasinolla. Ja nyt siellä kasinolla näille käy sitten huonosti. Ne nimittäin häviää rahaa. Ne pistää sinne pelipöytään tämän 280, tämmöisen ison numeron, ja ne häviää tuosta kasista puolet. Tilanne on nimittäin sellainen, että kuuluisassa klassikkoteoksessaan matematiikkaa aikuisopiskelijoille Miika Garpin osoittaa, että 8 jaettuna 2 ei suinkaan olekaan 4, vaan se on 3. Kun tuosta vedetään noin tuommoinen katkoviiva. Ja näin ollen ne häviävät tuosta kasista puolet, ne kaksi, jotka ovat kasinolla. Sinne tulee 230 miljoonaa tuon triaskaudelle. No, tämän jälkeen niin nämä ei ollenkaan viisastu virheestään, vaan ne edelleen jatkaa sitä peliä, mutta nyt kun meni noin paljon rahaa, niin ne panee vähän pienemmän panoksen. Eli nyt jurakausi alkoi sitten 180 miljoonaa vuotta sitten. Ja taas ne häviää kasista puolet. Niitukausi alkoi nimittäin 130 miljoonaa vuotta sitten. Et tässä on niin kuin kaksi samanlaista lukusarjaa. 2 kasinolla 230, 100 kasinolla 130. Ja sitten jää enää jäljelle toi tertiärikauden alku. Tertiärikausi alkoi 65 miljoonaa vuotta sitten. Eli täällä alkaa kuukaan toi sama ruljanssi alusta, tää 65. Tarina alkaa alusta 6543. Eli mutta toi nelonen pannaan sulkuihin, koska se on niin huono numero, että sitä ei kukaan halua. Toisin sanoen, tertiärikausi alkoi 65 miljoonaa vuotta sitten, mutta kvartaari vasta 3 miljoonaa vuotta sitten. Se onkin ihan tollanen viime hetken niinku. Elämme parhaillaan tätä kvartaarikautta. Tämmönen tässä on. Tossa ne häviää kasista puolet, tossa ne häviää kasista puolet. Mä paan tänne. Jos onko toi 43 vai? Ei, vaan se on 3. Mitä sit menee? Häviää kasista puolet ja täällä häviää kasista puolet. Ja sitten täällä alkaa tarina taas.
kun missä ne häviää. Tuossa häviää kasista puolet, tuossa häviää kasista puolet. Ja tuolla tarina alkaa alusta, mutta nelosta ei kukaan halua. Kaikki alkaa taas seksistä 6, 5, 4 ja 3, mutta nelosta ei kukaan halua. No nyt! Teillä on 5 minuuttia aikaa oppia se, milloin mikäkin kausi on alkanut ja päättynyt. Olkaa hyvät, pidetään sitten taas pistarit. Tämä on kauhean kätevä työkalu esimerkiksi silloin, kun katsoo telkkarista jotain vaikka dinosaurusdokumentteja. Siellä koko ajan niin kuin pyörii nämä aikataulut tai ajanjaksot. Ja ei sitä silloin rupea katsoa jostain kirjasta, että mikä tämä nyt on. Se on hirveän hyvä, kun se on tuolla selkäytimessä, niin on helppo seurata luontodokkareita. Tähän geologiseen aikatauluun liittyy nyt sitten joukko sukupuuttoaaltoja. Niitä on ollut täällä geologisessa historiassa 5 erittäin suurta sukupuuttoaaltoa. Ja nämä sukupuuttoaallot niin selvitti eräs semmoinen suomalais-vietnamilainen tutkijaryhmä, johon kuului pari miesjäsentä ja sitten yksi mimmi. Se mimmi oli suomalainen Orvokki-niminen tyttö, mutta tuolla kun tutkitaan fossiileita, niin se vaatii aika karskia jämäkkää otetta, hakkuheiluja, talikkoja, lapioja. Orvokkikin oli aika karski. Ja Orvokkia niin kutsuttiinkin sitten leikkisästi tällä, että sen nimi oli niinku Orde. Sitten suomalainen miespuolinen tutkija tässä ryhmässä oli semmoinen kuin Petri. Ja sitten se vietnamilaisvahvistus oli tämmöinen Lee. Eli Orde, Petri ja Lee selvitti noin maailmanhistorian 5 suurinta sukupuuttoaaltoa. Ja ne sukupuuttoaallot oli Ordovikikauden, Devonikauden, Permikauden, Triaskauden ja Liitukauden lopussa. Täällä on kuollut ihan kauheasti kukaan lajeja sukupuuttoon. Näistä toi Permikausi on kenties kaikkein voimakkain. Liitukausi on lähes ainakin yhtä voimakas kuin se permikautinenkin sukupuutto. Sanokaas kaikki yhteen, ne Orde, Petri ja Lee. Orde, Petri ja Lee. Ja vielä kerran. Orde, Petri ja Lee. Oho, täällähän hienosti lentää tavara. Täytyy panna varmaan ovi kiinni. Tuulen niin pahasti läpi. No nyt monet tutkijat on sitä mieltä, että me tällä hetkellä eletään myöskin yhtä tämmöistä merkittävää sukupuuttoaaltoa. Ihan verrattavissa näihin Orde, Petri ja Lee-kausien lopussa tapahtuneisiin sukupuuttoihin. Liitukauden sukupuutto oli sellainen, jossa tipahti meteoriitti taivalta päähän, dinosaurukset kuoli siihen. Permikautinen sukupuutto on nyt hiukan sellainen pelottava sikäli, että silloin ilmeisesti pääsi kasvihuoneilmiö valloilleen. Ensin voimakkaiden tulivuoren purkausten ansiosta tuolla Siperiassa purkautui semmoisia laakiobasaltteja niin monta miljoonaa vuotta. Ihan valtavat basalttipurkaukset, jotka nosti ilmakehän hiilidioksidipitoisuutta niin paljon, että lämpötila nousi 5 astetta. Ja kun se nousi 5 astetta, niin sen jälkeen meren pohjista suli metaanijää ja sieltä vapautui kauhean määrä metaania tieteelliseltä nimeltään pieru. Ja se nosti sitten ilmakehän lämpötilaa toiset 5 astetta. Ja nyt oli jo saunassa niin kuin 10 astetta kuumempaa kuin ennen permikauden loppua ja sen tuloksena sitten kuoli hirveästi porukkaa. Semmoinen on niin kuin tällä hetkellä vallitseva selitysmalli tuosta permikauden sukupuutosta. Sanokaas vielä Orde, Petri ja Lee. Hieno juttu. No näihin kyseisiin kausiin voidaan ankkuroida sitten myöskin laattaliikunnat. Ja mä ihan äkkipikaisesti tässä vaan teille tilitän, että miltä maailma on näyttänyt minäkin kautena. Täällä prekambrikaudella hyvin pitkään maapallon pinta oli sulana, mutta sitten alkoi muodostua niin sanottuja mikromantereita. Pieniä tuollaisia andesiittisen ja ryoliittisen kiviaineksen muodostamia sirpaleita. Syntyi siis ensimmäiset alityöntövyöhykkeet täällä prekambrikauden kuluessa. Ja nämä pienet mikromantereet alkoi törmäillä toisiinsa niin, että kambrikaudella niin tämä mantereiden kaavamainen sijainti muistutti vähän tämmöistä niin kuin kissan tassun painallusta. Oli yksi tällainen iso suurmanner, eteläinen suurmanner, jonka nimi on Gondwana.
Ja sitten oli 4 tällaista pienempää keskikokoista mannerta, todennäköisesti jossain lähellä päivän tasaajaa. Ja tää kokonaisuutena näin kaavamaisesti on vähän niinku kissan tassu, ja tää kambrikausihan alkaa K-kirjaimella. Eli tässä on niinku tällainen K-kirjaimeen ankkuroituva muistikikka. K niinku kissan tassu kambrikaudella. Nämä keskikokoiset mantereet ovat nykyisten mantereiden kantamuotoja, niin että toi läntisin täällä on nykyisen Pohjois-Amerikan niinku esimuoto. Toi tossa on Baltian kilpi, eli tää pohjoinen Eurooppa, johon kuuluu Ruotsi, Suomi, Norja ja Baltian maat ja Tanskakin. Toi on Siberia, eli se on Uralvuoristosta itäänpäin oleva Venäjä. Ja tämä täällä on suurin piirtein nykyisen Kiinan alue. Et ei nää mitään ihan hirveän mikroskooppisia ollut nämä mantereet, vaan ihan jämäkän kokoisia kakkuja. No nyt tästä kissantassuvaiheesta eteenpäin kävi niin, että nämä kissan varpaat alkoi purjehtia toisiaan kohti. Eli Pohjois-Amerikka ja silloinen Eurooppa ikään kuin liikkui toisiaan kohti. Siberia ja Kiina rupesi törmäämään toisiinsa. Ja nyt täällä silurikaudella mantereet sijaitsivatkin sitten siten, että täällä oli silmä ja suu. Ja se on nyt toi siluuri, sille. Luuri, eli tää on tää silmä. Siluurikaudella oli noin silmä ja suu. Näihin törmäyskohtiin, missä Pohjois-Amerikka ja Eurooppa törmäsivät, kohosi vuoristo. Nykyäänkin sitä on muistona vielä Lippalakkien vuoristo tuolla Pohjois-Amerikan itärannikolla. Myöskin sitten kuukausi Norjan vuoristo, eli Skandit, on syntynyt täällä siluurikaudella. Just on sama vuoriketju niin kuin pohjoispäässä. Ja myöhemmin, kun taas Eurooppa ja Amerikka irtautui toisistaan, niin puolet vuoristosta jää sinne Appalakkeihin ja puolet sitten on täällä Skandien vuoristona. Ja myöskin Brittein saarten pohjoisosa. Siellähän on isoja mäkiä. Sitten tuonne Kiinan ja Siperian rajalle kanssa kohosi vuoristoja, jotka on myöhemmin nyt sitten mylläytyneet taas alppilaisen poimutuksen tuloksena. Mutta esimerkiksi sellainen vuoristo kuin Stanovoi-vuoret ja sitten siellä on semmoinen kuin Altai. On olemassa eräs merkittävä suomalainen humppa, joka menee jotenkin sillä lailla, että Altain vuoret siintelee. Ja se ei tarkoita sitä, että lennetään lentokoneessa ja Altain jostakin vuoret siintelee, vaan se on Altai-vuoristo, joka siellä siintelee ja ollaan kaukana Venäjällä. No tästä eteenpäin kävi niin, että nyt puolestaan nämä silmätkin rupes meneen kieroon, törmäämään toisiaan kohti. Tuolla noin. Ja Devoni kivihiilikausien aikana ne silmät sitten olivat jo menneet ihan kokonaan yhteen. Siellä kauhea kieroutuminen tapahtui. Ja näin syntyi ton eteläisen suurmantereen kaveriksi myöskin pohjoinen suurmanne. Ja silmien törmäyskohtaan kohosi sitten vuoristo Uralvuoret. Ja tämän nyt voisi tässä vaan jotenkin yrittää pitää mielessä, että no siluurikaudesta eteenpäin, niin nyt silmät meni kieroon. Ja se vaati nämä pari kautta. No nyt tullaan sitten permikauteen ja tässä voi oikeastaan jo arvatakin, että hahaa, varmaankin nämä nyt sitten alkavat mennä toisiaan kohden. Ja niin alkaakin. Permikautinen maailma on nyt sitten sellainen, että kaikki mantereet muodostavat yhden kokonaisuuden, jättiläismantereen nimeltä Pangaea. Ja tuohon kohtaan, missä pohjoinen ja eteläinen suurmanner törmäs, kohosi tämmöinen valtavan pitkä itä-länsisuuntainen vuorijono, josta saamme nykyään sitten kiittää maapallon nykyistä teollisuutta. Nimittäin tuolla vuorten juurissa kohoaviin magmapesäkkeisiin sitten rikastuu malmipitoisia aineksia. Ja jos ei tätä poimutusta olisi tapahtunut, niin teollistuminen nyt ei ainakaan olisi täällä sitten Pohjois-Euroopassa, tai siis keskisessä Euroopassa, sattunut vaan mahdollisesti jossain muualla. Mutta toi takaisin niin kuin nämä teollistumisen vaatimat kallioperän rikkaudet Euroopassa. No tää permikausi alkaa P-kirjaimella, Pangaea alkaa P-kirjaimella ja se Pangaea on siis kaikki maa
Mutta på svenska, den kan också vara pannkaka. Pannukakku, ja nythän tuolla Amerikassa tai Yhdysvalloissa on edelleen joku semmoinen seura, jonka mielestä maapallo on oikeasti litteä. Eli toi permikautinen tilanne on ollut aika lähellä sitä, että maailma on litteä. Kaikki mantereet yhtenä suurena kakkuna. Kyllä se oli oikeastaan ihan... Ei, mutta tossa siinä ei näkynyt toi pankaija. Ja... Niin, pankkaakkaisia näy, mutta kyllä toi taisi näkyä siinä. Ole hyvä. Mikä sen pohjoisemman ison mantereen nimi oli? Se on nimeltänsä Laura-Aasia. Hyvä kysymys. Toi eteläinen oli siis Gondwana, pohjoinen suurmanner on Laura-Aasia. Ja se on saanut nimensä siitä, että Pohjois-Amerikan esimuoto on Laurentia. Kuinka moni on päiväkodissa laulanut Laurentiaa joskus? Ainakin varmaan kaikki, mutta ette kehtaa tunnustaa. Laurentia, niin tää on Laurentia. Ja sieltä Laurentiasta pääsi täällä kävelemään, kuulkaa vaikka tonne Vladivostokiin, Venäjän itärajalle saakka. Et jos oli Kaliforniassa, niin sit kun kuuli, että on hyvät bileet Vladivostokissa, niin tosta vaan käveli kivasti maata pitkin sinne niin. Sellainen on tää pohjoinen suuntainen. No nytten! Tämän jälkeen painetaan sitten takaisin kelausnappulaa niin, että nämä tapahtumat alkaakin tapahtua päinvastaisessa suunnassa. Ensimmäiseksi tämä pangaja halkeaa. Se muuttuu jälleen tällaiseksi pohjoiseksi ja eteläiseksi suurmantereeksi ja se tapahtuu täällä jurakaudella. Nyt lähtee mantereet seilaamaan irti toisistaan. Ja tämä voisi muistaa siitä, että tänne Pangaian keskelle syntyi tommonen meri, eli tavallaan niin kuin ura kaudella, jonka nimi on Jura. Sanokaas kaikki yhteen ääneen, Pangaian keskelle syntyi ura kaudella, jonka nimi on Jura. Pangaian keskelle syntyi ura kaudella, jonka nimi on Jura. Silloin se hajosi takaisin pohjoiseen ja eteläiseen suurmantereeseen tuolla Juraavu. Kaudessa on toi ura. Onko se edelleen? On, niillä on edelleen samat nimet, kyllä. Tää on jälleen siis täällä, pohjoinen suurmanner on nyt edelleen Laura-Aasia, eteläinen on Gondwana. Ja tää muodostui nyt vähän eri kohtaan tää lämmin meri, kuin mitä se oli täällä Devonia kivihiilikauden aikana, mutta silloin edelleen itse asiassa sama nimi. Molemmissa vaiheissa sitä on kutsuttu nimellä Tethysmeri. Mikä meri? Tethys. Mihinkään mä sen panisin, ettei se sotke teidän oppimistanne, mutta se meri, mikä tonne väliin tulee, niin se on tämmönen kuin Tethys meri. Tethys Sea. Ja tavallaan tässä on tämmönen Tethys ykkönen täällä ja Tethys kakkonen täällä. Jurakauden lopussa sitten alkaa maapallo saada nämä nykyiset modernit kasvonsa sillä tavalla, että syntyy ensimmäistä kertaa Atlantin valtameri. Jurakauden loppu ja liitukausi on niitä aikoja, jolloin tämä eteläinen suurmanner nyt ekaa kertaa vasta hajoaa. Laura-Aasia pysyy nipussa, mutta Etelä-Amerikka ja Afrikka irtautuu toisistaan ja tohon väliin tulee eteläinen Atlantti. Samaan aikaan Etelä-Manner lähtee kohti Etelä-Napaa, Australia, Intia yhdessä painelee sitten omille teilleen. Eli eteläinen suurmanner hajoaa tällä jurakauden lopussa ja liitukaudella. Ja tämän jälkeen sitten niin myöskin pohjoinen Atlantti syntyy, eli nyt Pohjois-Amerikka ja Eurooppa, Euraasia irtoaa toisistaan. Eli täältä eteenpäin sitten maailma rupeaa näyttää niin kuin sillain suhtkoon tutulta. Tommoselta. Melkein. Ja tääkin on tämmönen ihan niin kuin looginen tarina tavallaan, että näin nää on mennyt. Ja jos mietitään taas jotakin geologista historiaa, että milloin syntyi mitäkin vuoristoja vaikkapa, niin sit voi aina miettiä, että aha niin ne ja ne mantereet törmäs toisiinsa. Devoni kivihiilikaudella Uralvuoristo. Sitten oli toi permikautinen itälänsisuuntainen vuoristo, joka kulkee nykyään sitten tuolla niinku
Puolan eteläosia ja Tsekin maan kautta Brittein saarten keskiosiin asti, niin kuin tämän vuoriston muistoja siellä on. Tuleeko tästä kysyttävä? On mahdollisuus. Koittakaa selittää hei parittain toisillenne, että ollaan niinku piirrelle ja ulkomuistista, että kuinka tämä nyt oikein menikään tämmöisenä sarjakuvana. Olkaa hyvä. No tähän geologiseen aikatauluun liittyy vielä pari pientä opittavaa asiaa, jotka mä tänne virittelen seuraavaksi. Ensimmäinen asia on se, että nämä kaikkein tuoreimmat kaudet, tertiäri- ja kvartäärikausi, tunnetaan tarkimmin. Ja ne sitten on tapana jakaa vielä vähän tarkemmalla kammalla. Näitä kaikkein tarkimpia yksiköitä, jotka koskee vain tertiäri- ja kvartäärikautta, kutsutaan epokeiksi. Ja se voisi suomeksi olla jotakin semmoista kuin huijaus. Geologisessa mielessä näistä hujauksista kuitenkin niin tulee jostakin jopa 20 miljoonan vuoden mittainen jakso. Ettei ne nyt sinänsä mitään arkielämän hujauksia ole, mutta geologisessa mielessä kuitenkin. Ja nämä on sellaisia kausia kuin paleoseeni, eoseeni, oligoseeni, paleo, eo, oligo, mio, plioseeni. Ja sitten kvartäärikausi jaetaan pleistoseeniin ja holoseeniin. Näissä on siis kaikissa perässä tuo seeni. Sen takia tämä on näppärä ladata tuonne tiskiin rytmisenä suorituksena, että paleo, eo, oligo, mio, plio, pleisto, holo. Paleo, eo, oligo, mio, plio, pleisto, holo. Se on vähän niin kuin jotakin muinaisitaliaa. Tehokkaita kirosanoja, voitte opetella semmoisen siitä. Paleo, eo, oligo, mio, plio, pleisto, holo. Ja näitä sanotaan epokeiksi, eli suomeksi se voisi olla tosiaan hujaus. Tämä meidän ensimmäinen lista prekambrista kvartääriin, niin näistä käytetään nimitystä periodit, eli jaksot. Vähän niin kuin lukion lukuvuosi on jaettu viiteen jaksoon, eli periodiin, niin täällä on sama asia, että prekambri, kambri, ordoviki, siluri, ne on periodeja. Varsin usein geologisessa kirjallisuudessa kuitenkin näitä periodeja niputetaan suuremmiksi kokonaisuuksiksi, joista käytetään nimitystä eonit. Ja tämä eoni voisi sanana tarkoittaa suurin piirtein iäisyyttä. Tämä niputtaminen tehdään siten, että voidaan, tai se on oikeastaan helppoa muistaa tietyn tämmöisen muistisäännön kautta, ja se muistisääntö on tämmöinen kuin 1, 2, 3 ja loput muistisääntö. Pannaan se tuohon vaikka kehyksiin. Mä vielä tarkistan, että se nyt siellä näkyy. Kyllähän se. Ja se mitä tämä muistisääntö oikein meinaa, niin on sellainen, että tästä listasta aloitetaan täältä vanhimmasta kaudesta, eli prekambrista. Se kausi yksin muodostaa elämän esiajan, eli proterozoisen eonin. Proterozoinen eoni. Sen jälkeen hypätäänkin tänne listan yläpäähän, ja täältä otetaan nämä kaksi kautta, eli 1-2. Nämä muodostavat elämän uuden ajan, ja nykyään kaikki asiat on vinossa, eli kenossa, ja sen takia tämä uusi aika on kenotsoinen eoni. Sitten tullaan alaspäin, seuraavat kolme kautta, ja ne muodostavat elämän keskiajan, eli mesotsoisen eonin. Ja kaikki nämä loput, jotka jäi jäljelle täältä kambrista permiin, muodostavat elämän vanhan ajan, eli paleotsoisen eonin. Tämä on nyt hirveän kätevä sikäli, että tätä kauhean isoa rimpsua tässä ei tarvitse aktiivisesti muistaa. Muistaa vaan tämän 1, 2, 3 ja loput muistisäännön, että jos periodit on hyvin hallussa, niin siihen voi nämä sitten aika mekaanisesti nämä eonit niputella. Näillä eoneilla on nyt sitten kytköksiä myöskin elämän kehitykseen menneinä aikakausina. Proterozoinen eoni
on ollut yksisoluisten elämänmuotojen valtakautta. Elämän vanha aika eli paleozoinen eoni on nimenomaan kalojen ja sammakkoeläinten valta-aikaa. Ja arvaattekin, että Orde Petria Lee eli sukupuuttoaalloissa Permi, Orde Permi, Permikausi, oli sitten nimenomaan näiden sammakkoeläinten valtakauden loppu. Ne kokivat voimakkaan sukupuuton. Elämän keskiaika, Triasura ja Liitu, sehän on sitten matelioiden valtakausi. Ja kenotsoinen eoni on nisäkkäiden ja myöskin lintujen, sellaisten lajien, joilla on nelilokeroinen sydän, niin niiden valta-aikaa. Vielä haluaisin tuoda esille tämän kaikkein tuoreimman jääkauden yhteyden tähän geologiseen aikatauluun. Nimittäin se jääkausi, joka on muokannut nimenomaan meidän Suomessa suomalaisen maaperän muodot, on nyt sitten täällä kvartaarikaudella tapahtunut jäätiköityminen, ja siitä käytetään nimitystä pleistoseenikausi. Tämä pleistoseeni alkoi 3 miljoonaa vuotta sitten, ja se päättyi oikeastaan vasta viime viikon tiistaina kello 12.14, toisin sanoen 10 000 vuotta sitten. 10 000 vuotta sitten on vielä palloillut esimerkiksi mammutteja jossakin. Näillä eväillä varmaan geologisen aikataulun keskeisimmät ilmiöt niin valkenee. Ja tämä on äärimmäisen kätevä työkalu sekä maansassa että bilsassa, koska tähän pystyy tavallaan ripustamaan hyvin paljon erilaisia tiedonmurusia. Ja kaikkien niiden osaaminen itse asiassa niin vaan helpottaa niiden muiden muistamista. Tulee paljon älyllisiä säikeitä, kytköksiä eri tyylisten asioiden välille. Lähtien mannerliikunnoista erilaisiin sukupuuttoaaltoihin ja näihin selkärankaisryhmiin. Tämä on kiva osata ja tämä on hienoa osata sitä paitsi.